Mä oon rekkamies. Tonna ja takana rautaa alla. Ja poikana päätin, mä oon rekkamies. Ei vaiskaan, se onkin täältä Karhuvaarasta terven vaan. Niin kuin huomaatte, niin mä tässä nyt Scanialla päästelen menemään ja mulla on tossa nyt hakekuorma kyyvissä. Mä käyn sen nyt heittämässä tuonne myyntipaikalle ja sitten käydään vähän ostoksilla ja käydään vähän kattoo, mitä mä oon tuolla tilalla nyt puuhastellut. Aika paljon on joutunut tuossa nyt kuvausten ulkopuolella touhuumaan, niin en oo kehannut sitten niitä ruveta millään lailla nauhoittelemaan. Näin, katsotaan, saadaanko me peruutettua tonne jotenkin. Eiköhän se sinne jotenkin mene. Noin. Sitten ajetaan tuonne kaupan puolelle. Päästäänkös me tästä näin vaan? Eiköhän me päästä. No, jätetään tuo tuohon ja no me ei varmaan nyt tuota kuorma-autoa enää tarvita, niin eiköhän me se palauteta pois. Tuosta palauta ja sitten tuo kuorma-auto palauta. Näin. Eli rahaa on nyt tällä hetkellä kertynyt 768 000. Ja myös Chetorin mä myin tossa justiinsa hetki sitten ja me nyt ehdottomasti hommataan kyllä tän isompi tuo traktori. Ja mä mielellään haluaisin tän oikeasti ison traktori. Mutta katsotaas nyt vähän mitä meillä on täällä tarjolla. Siinä olisi Kase. Fergussonia löytys ja ei toi New Hollandikaan kyllä varmaan pahaa olisi. No tuo Valtra oli silloin, tuo Valtrahan mulla on siellä Urjanvaarassa, mutta mä en oikein tykkää tosta, kun se on semmonen vinkuja traktoria, niin toisaalta mua kiinnostas kyllä toi Massikka. Katsotaanpas. Mitähän ero näillä on? Ei kyllä mitään hajua. Vilkastas nyt vaikka tuo. Tuohonkin palaa heti semmonen 250 000, jos ton ottais. No nyt menee jo 300 000. Pitäisikö laittaa Nokian renki? Rakenne tavallinen, Panoramic Roof. Hetkinen. No tässä on kyllä tää. Vilkastais nyt vielä tuo toinen. Miten tää niinku sitten eroaa tuosta? Hetkinen, tää on valmiiksi 300 heppainen toi. Paljon tää on? 270. No kyllä tuo nyt varmaan luulisi menevän ihan tuolla 300
Ratin asetukset tavallinen. Rengas äänet. Warning signs. No siinäkin on tuo, että saa kuitenkin ton etukonneen tohon ainakin usko sinne. Eiköhän sen siihen saa. Toivottavasti saapi. Tuo pitää kyllähän testata sitten. Näin ja... No, tämä me nyt ainakin ostetaan toi. Sitten me tarvitaan aura. Katsotaanpas joku hyvä. Metriä, tossa on 6-metrinen. Kyllä mä luulen, että eiköhän me tällä pärjättäisi ihan hyvin. Otetaan tämä. Tolla saa tehdä sitten niitä pellon laajennuksia. No, siinä on meille nyt uusi traktori. Näin. Joo, ja nyt lähdetään sitten käymään tuolla tilalla, niin mä näytän mitä kaikkea mä oon siellä nyt vähän niinku puuhastellut ja mitä kaikkea ylipäätänsä nytten tehdään sitten. Elikkä mulla on siellä pellon laajennushommia ja sitten muutenkin, kun tuolla nyt ei ylipäätään sitä tilaa ole silleen niin hirveästi, niin mä oon tehnyt sinne myös tilaa sitten silleen, että saisi tota niin kuin varastotilaa sinne. Varastorakennuksia ja muuta tähellistä tehtyä. Käydään ne nyt sitten kahto sieltä. Vähän joutuu poikkelehtimaan, kun tuo tie on edelleen aika kappee. Minun täytyy joitakin noita puita kyllä ottaa tuosta pois, niin pääsee sitten vähän helpommin tuonne. Näin. Joo, mutta tosiaan niin tässä kun on tämä pelto, niin mä oon nytten aika paljon niin kuin täältä näitä puita ottanut ja samoin täältä. Pitäisikö meidän tota niin tää oikeastaan semmonen juttu, että painetaan tosta Alt ja J ja lähdetään lentämään. Eli tämän verran nyt on niin kuin sitten tullut lisää tilaa tuohon tähän pellolle. Ja sitten toinen homma, minkä mä tein, niin lennetäänpäs tänne. Tänne mä oon tehnyt tilaa. Mulla olisi nytten aikomuksena sitten tänne tehdä semmoista varastotilaa ja sitten jossakin vaiheessa niin mä ajattelin, että vedetään niin kuin tästä kohtaa vaikka pieni tie tuonne
eteenpäin ja sitten raivataan sieltä jonkinnäköinen alue ja sitten rakennetaan sinne tämä... Yllätys, mä en nyt muista sitä nimeä, mikä se oli. Katsotaan nyt täältä vielä ihan. Eli tuotanto. Hetkinen, viljamylly. Sitä mä ajattelin sitten rakentaa tuonne vähän niin kuin kauemmaksi. Mutta, nyt me voitaisiin tehdä semmonen homma tähän näin heti alkuunsa, että kokeillaanpas nyt vähän tätä aluetta tasoittaa. Eli otetaan tuo rakentaminen ja sitten tämä maisemointi, olikohan se tämä? Pistetään tämä heti tämmöiseksi isoksi. Mahdollisimman paljon koitetaan tasoittaa tätä aluetta nyt sitten. Eiköhän se siitä jonkun verran ota. Mut sitten mennään tänne alueelle. Elikkä nyt mä haluan sitten tänne sitä varastotilaa. Katsotaanpas, tossa olisi tommonen. Tuo mahtuisi hirmu hyvin tänne. Sitten olisi tämä. Mahtuuko tää tänne? Kyllä tääkin kuulkaa tänne mahtus. Ja tässä aika hyvin on tota... tilaakin. Sata tonniahan tuohon menis. Katsotaas nyt vielä. Mitä täällä kaikkea on? Tuossa olisi tommonen. En minä ehkä tuota. No sitten on ihan tämmösiä. Siinä olisi ihan Karhuvaaraan tarkoitettukin tämmönen rakennus. Mutta ei me ehkä tuota. Hirveesti olisi kaiken näköistä. En tiedä, mä haluan ehkä tämän tähän. Me laitettais toi tuohon, näin. Sitten otetaan joku muurakennus tänne vielä. Semmonen, mihin mahtuisi hyvin näitä työkoneita. Olisiko tää hyvä sitten? $75,000, no sitten ois tämmönen. En tiedä kyllä. Ehkä kallistun niin vähän enempi tämän puolelle. Mihin me tää laitetaan? Se laitetaan siihen. Näin. Käydäänpäs kahtoon. Täällä on tämmöstä vähän työtilaa. Sitten on tämmöstä. Pakko se ottaa tuo ohje, kun ei näe, että milloin se... Ei, nyt se aukas tuon. No se aukasee vaan nyt ton. No, olko.
Sitten tämä. Käyväs tää kahtoo. Joo, täällä on ainakin hyvin tilaa. No täällä on kans sitten tää tämmönen työpajan asetukset. Aha, siinä onkin itestään menneen nuo. No minkä takia se tähän nyt teki sitten tämmösen? Katsotaan, saadaanko me toi tosta tasoitettua. Sitten tehdään tähän jonkinnäköinen pieni tie. Pitäähän tonne nyt tie olla. Katsotaanpas maisemointi, maalaus. Minkäslainen. Hetkinen. Tässä mukaan ole tämä enempää vaihtoehtoja. Hetkinen. Otetaanpas vielä. Maalaus. Ei tämän mukaan oo. No, ei se mitään. Nyt pitäis katsoa sitten. Tämä. Ei se tuo. Ehkä se olisi niinku tämä. Tehdään nyt vaikka tällä tavalla, että tähän jonkin näköinen tie siihen nyt rakentaa. Mennään tänne. En saa jäädä vähän tuota sitten tästä. Tarvisiko siihen muualle nyt tehdä? Vähän tuohon vielä. Näin. No me voitais tehdä tietysti tuohon vaikka vähän valaamiksi, jos me lähdettäisiin sitten jossakin vaiheessa tuonne päin tekemään sitä pientä tietä, niin tehdään se tähän vähän semmoista jälkeen, niin nähdään sitten, että mistä päin se niinku sen kuuluu lähteä tuonne päin. Noin. Pitäisikö meidän sitä jotain koristellakin vähän? Katsotaanpas, olisiko tässä jotain hyvää. Mitä täällä on niinku muita? Täällä on sitten näitä lipputankoja ja kylttejä on. No,
Mutta no ei nyt tuon kummemmin tuota tehdä. Mutta näin. Siinä meillä nyt ostetaan tilaa. Sitten käydäänpäs vilikasemassa. Täällä. Nyt katsotaan. Mä haluan ensimmäisenä katsoa, että saanko mä tähän tomun hienon puuhakettimme. Varmistetaan se nytte. Että sen siihen saa. Kyllä. Onnistuu. Sitten. Ja mikä se oli se mikä salli peltojen luonti. Tuosta vielä. Tää on ihan samaa, vaikka mä vetän sen tästä. Ja siihen nyt jonkun verran tota laajennusta saadaan. Noin. Nyt katsotaanpas sitten ihan tuolta kartasta, että miltä se näyttää. Tuolta se ei näytä miltään. Hetkinen, missä mä oon oikein? Tuolla. No tossa niinku osapuoleen se, minkä kokoinen se oli, niin kyllähän tuohon nyt jonkun verran tuli lisää. Ihan kiitettävästi. Mutta joo. Viedäänpäs tuo aura nyt sitten ihan omalle paikalleen. Ja nyt kun meillä on kertaa tilat, mihin se laittaa, niin mihinkäs me se laitetaan? Se vaikka ton. Noin. Sitten, tarviiko meidän tältä mitään muuta nyt hakkee? No tossa on tuo peräkärry, no otetaanpa se kyyti ja vien tuoda vaikka. Vien sekin tuonne vähän kauemmas. Thank you.
tässä, kun nyt on noita puita vielä, niin jätetään tämä nyt sitten vielä jätetään se vaikka tuohon, näin. Sen verran nyt sitten vielä sen verran tehdään, että käydään nyt vielä tuolla kaupassa pikaisesti, niin koska mä tartten nyt jonkinnäköisen karhimenne. Ja mielellään tietenkin iso, koska mä en tykkää yhtään tykkää noista pikkuvehkeistä, niin katsotaan, niin ostetaan sitten sellainen. Noin, tullaan nyt kaupalle. Ja katsotaanpa saman tien sitten, eli tää harauskone. Tuossa nyt ei hirveästi sitä peltoalaa ole. 6-metrinen. Ei me nyt ehkä ihan noin isoa kuitenkaan. Mikäs kokoinen tää on? Tää on 4-metrinen tuo. Kyllä se saa olla se 8-metrinen. Näin. Noin ikkästi, niin minä vien tuon nyt sitten sinne tilalle. Näin tullaan perille. Ties mä nyt tekisin, että jätänkö mä sen vielä tuonne vai vienkö mä sen tuonne valmiiksi tuonne peltoalueelle. Vos sen kyllä melkein sinne viiä jo, kun sitä kuitenkin sitten siellä tarvii. Katsotaanpas. Joo, tällähän tää menee sitten oikein näppärästi. Mutta sen verran täällä nyt on tullut touhuttua. Tässä nyt tosiaan sitten ilouutinen, tai ainakin vois kuvitella, että on ilouutinen, mutta maanantaina alkaa työt. Elikkä todennäköisesti se nyt vaikeuttaa sitten näiden videoiden tekoa sen verran, että ei nyt ehkä ihan niin useasti tuu näitä. Mutta tehdään sen verran, mitä keretään sitten tekemään ja sen semmoista. Mutta eiköhän tää jakso ollut tässä ja se on morjesta vaan.